Jaha, lokakuun 24. päivä ja Vanjoki, no Karjanjoki. Karkkila alapuolella. Tuolla parin sadan metrin päässä, noin. Täällä hengää tulla hienoa lunta, hieno. Niin on vedenpuhdistamo, elikkä laavupaikka on tossa jonkun matkan päässä. Mä en jaksanut sinne asti kävellä, koska tuolla ylhäällä menevästä, penkan yläpuolella menevä kävelytieltä. Pääsin niin nätisti tähän tuomaan ja pakkaamaan tämän. Elikkä Moiseen Inarinkoskeen pitäisi sitten lähteä. Vettä on hiukan enemmän kuin mitä jotain 3-4 viikkoa sitten mä kävin näin katsomassa. Ja tyypilliseen tapaan, niin reppu ei ole veden kestävä, mutta se joutuu vaihtovaatteet kuivapussissa. Kypärää ei löydy ja jalassa on viimeisen päälle kumisaappaat. On semmonen oikein veneilijän perikuva. Mutta eiköhän tästä ihan kivaa tulla. Ja kuten sanottu, niin auto on Karkkilassa ja Minna on puhelinsoiton päässä. Meni kävelyreissulle ja kuivat vaatteet on mukaan. Ei mulla ole mitään hätää ja hei ihan oikeesti. Ei toi virta ole ongelma. Ei perkeleen kivet voi olla ongelma, mutta jos mä nyt koittaisin väistää ne. Mä nimittäin en ihan tarkkaan tiedä, että kuin syvää tossa paikassa on. Siinä nimittäin ei ole vähän tai matalan veden aikaa paljonkaan vettä. Kai mä siitä ylipäänsä. Koska silloin kun mä oon käynyt tää viimeksi, niin mä harkitsin tota haaraa. Mut nyt en mä sinne lähde tästä poikittain meloomaan. Ei se just harjoittelua. Oo ja nyt seuraava niin semmonen virtaavampi paikka tulee sit tossa parin sanan metrin päästä tosiaan siinä paskalaitoksen kohdalla. Minä en muista mikä se on Koskella hieno nimi. Eli tuolta jostain ylempää mä sit tulen. Jatkan tonne päin. Kai mä tossa kuivin jaloin pääsen. Tai no, jotain kuitenkin. Sitten näkee. Niin kuin näkyy, kuivin jaloin suunnilleen tulin sieltä läpi. No mikä ettei. Ainoa ongelma, mikä on todennäköisesti tekniikkakysymys, jos otetaan hiukan väline, eli kun ei osaa käyttää välineen. Pitäis tämmösen vehkeen kanssa estetään sivuluusu. Nimittäin se niinku ihan pikkasen vaikeutti. Siinä nimittäin muutuin pari kertaa matkustajaksi. Siellä oli pari kiveä, mitä mä yritin väistää, mutta en mä päässyt. Yritin kiihdyttää tahtia, mutta kyllä mä joka eteenpäin pääsin, mutta sivuluisu oli nopeampi. Ei siinä mitään. Yhteen kiveen mä jäin perseestäni kiinni ja ei se mitään. Siis virtahan vaan paino sitten keulaa toiseen päin. Eihän siitä tönäsemään siitä, oho, anteeksi, sormet taas pääsi. Mut yhden kerran sit luuli jo, että nyt ainakin kastuu housut. Ei nyt kaadu, mut nimittäin noit kaatuneet puita on täällä jonkun verrankin. Ja yritin väistää yhtä latvusta. Mä oon kattonut videoita, missä on varoitettu, että noi latvukset on perseet, koska vesi virtaa sit läpi, mut itse ei. Jämähdin latvukseen kiinni. Ja ei se mitään. Kyllä niistä mielikuvaharjoitteista YouTube kautta hyötyykin. Ja mä tiesin, mitä mä suurin piirtein teen, että mä saan kallistettu oikeaan suuntaan. Eikä siitä sitten. Eihän toi nyt niin kova virtaa, että mikä Imatrankoski edelleenkään on. Mut kyllähän mä siitä sitten pääsin pyörähtämään. Mut se, että mä ylipäätään ajauduin siihen, niin on se, mikä hiukan ärsyttää. No ei se mitään. Mä jatkan tätä alaspäin. Joutuisin nimittäin, en pysähtymään tämän selittelyn takia, vaan sen takia, että mä unohdin laittaa sporttikellon päälle ja kartan seuraamiseen. Masentavaa, mä hukkasin 500 metriä kulkemista. Jotain sellaista. No, varmaan 200 metriä vaan. Pysähdyn taas. En varmaan 50 metriä enempää mennyt. Tuossa on kasvista. Aika märän näköistä. Kun noit ton näköisiä virityksiä tulee vastaan sitten, on kylläpä käsitärisee. Tulee sitten aika paljon. No ihan helppoi. Siis kyllä mä olen niistä jokaisesta ohi päässyt. Mut mä ihan oikeesti rupee vituttaa tää slaidis kulkeminen. Mä teen jotain oikein pahasti väärin. No ei se mitään, siis ajokortti kun on, niin kyllä mä nyt menen slaidissa ja kiihdytän vauhtiin.
pyöräytä slidein toiseen suuntaan, mutta jotenkin musta vähän tuntuu, että se on niin kuin oikea tapa. Melo voi luoja varjella ja tää ei edes tämä vilkkaampi vesiliike. No hei, nyt mä lähden. Ei ole, Timo. Älä se lähde mihinkään. Tää ei oo itse asiassa kauhean kylmää tää vesi. Mä pelkäsin, että tää on. Mut. Kai mun täytyy laittaa tää puhelin pois ja jatkaa matkaa. Muuten mä oon vieläkin illallakin tää samassa paikka. Pysähdyin taas hetkeksi. Ja mä en taaskaan tullut pitkää pätkää. Mä vaan sen takia, että joutuisin painemaan yhden helvetin puurungon kanssa, että mä pääsin siitä ohitte. Pysähdyin hengähtämään. Kattelemaan vähän tota kuusimettä. Tää on omalla tavalla kivempi kuin noin mun edelliset, mitkä on ollut ihan puhtaan kellumisia. Nyt on joutunut tekemään ihan oikeasti hiukan töitäkin. Olenko mä jo sanonut tarpeeksi monta kertaa, että se hiukan paljon helpottaisi, kun tietäisi, mä aloitan edes alkeet, mitä tekee. No, kantapäin kautta mä olen kaiken muunkin tässä maailmassa oppinut. Jep, jep. Mä ajallan Kosken laavu ja tulipaikka. Päätin pysähtyä tähän kahville, koska veden virtaus lisääntyy. Tuskin siellä nyt mitään sen kummallisempaa, ihmeellisempää tulee. Mut. Haluan kuitenkin nyt nähdä, ettei siellä ottaa jotain perkeleen puita pystyssä. Ja amatöörimäinen temppu. Siis tässähän on hienosti kovaa. No minähän nousen tästä. Paitsi, että toi virtaus riittää tekemään sen, että ton kaverin kanssa päästään vastavirtaan tässä, edes tässäkään virtauksessa, varsinkin jos perse ottaa kiinni tohon kiveen. Niin mulle kävi, totta kai, koska keula tuli tohon kiinni, virtapaino persi alaspäin ja sitten lähdettiin uudestaan. Tähän on siinä, missä tuossa haastavispaikoissa aloittaa tappaa. No, ei käytä sen mitään. Kävelen katsomaan tonne, polttelen tupakin, juon kahvia. Se on pari. Mitä mulla on mukana? En oo muistaa. Lihapasteihin tässä. Näihin tunnelmiin. Siit laavolt tähän mutkaan on ehkä maita pitkin. No 60 metriä. Ei varmaan paljon enempää. Kyllähän tosta pääsee. Onnistuuhan me menemään rantoa pitkin tuolta hiljaisemmista kohtiin. Kun mä oon nyt jo jäänyt 2 kertaa runkoonkin. Sen takia mä en niin kuin ihan riemusta hypi tasajalkaa näistä. Eikä amatööri saakka. Mut kai mun on pakko. Mitä mun voi siis pahin tapahtua? Mä käyn uimassa. Ei toi vesi hirvittävän kylmää. Mulla on kuivat vaatteet mukana. En minä raa. Mä yritän leikkiä meloja. Ken tietää kasvistosta yhtään mitä? Mitä tämä yliisoksi kasvanut ruohosipulio? Tai pahukseen ruokoleikoa, miksi näitä kuuluu sanoa minä musta. Järvi jotain. Pitäis katsoa tämäkin puoli tästä. Mikä tämän mutkan toiselta puolelta. Tuo runko. Tuolla runko poikittain. Tuolta ulkosyrjää. Varmaan pääsen. Perkele, kun mä saisin jollain tapaa sen sivuluisun estettyä. No. Kyllähän se ton urungo. Jos vaikka mä tohon ajautuisinkin, niin mä pääsen siitä ylittää. Älkää hermostuko, jos ne on teidän mielessä liian amatöörimäisiä pohdiskeluja. Niin mitä sieltä netistä löydy ammattilaisten kiuttuja.
Nyt se on kahvipaussi. Eli niinku... Ei elänyt karkaa mihinkään. Siis tämmöstä täällä on vaikka kuin helvetin paljon. Et... Tää nyt on paskamaisempi. Tuolla on pari koivua. Sitten on nää pahuksen kräkit tässä. Mä tiedän. Kai mä tossa pääsen väkisin tonkin rungon yli. Voi olla, että pääsen tuolla toksistolle pitkään, mutta mä oon oppinut pelkään noita toksia nyt jo. Mut siis... En mä tänne tulis matalamman veden aika millään paatilla, missä on vähänkään syvempi syväys. Mut sellas se on. Muuten tää voi olla ihan, ottaen tämmös viidakkoon, niinhän nää aina kaikki on. Niin. Tää voi olla kesällä ihan omalaatuisen kivaa. Pirunkiukku siit. Noit korppeja täällä on. Ne ei tykkää ollenkaan, että mä pyörin täällä. Ai niin, se äskönen koski. Se mitä mä murehtisin, se mistä oli ne puut tehty, se väylä siihen keskellä. No itse asiassa kun vettä pitkin tuli, niin sitä olisi mennyt juman kautta täysperävaunurekkakin. Ei siinä ollut yhtään mitään. Suuremmat ongelmat mulla on nyt ollut tässä hiukan rauhallisemmassa kohtaa, koska täällä on näitä perkeleen puita niin helvetisti nuria oksia. Se mikä mua ärsyttää suunnattomasti, no okei, tässä kohtaa nyt ei ole, mutta varmaan jos mä menisin tonne toiselle puolelle, niin saattaisi löytyä taas. Styroksia tietysti on ihan perkeleesti, mutta ongenkohoja. Mä oon niitä laskenut, tai siis lopetin 24 kohdalla. Itse asiassa mä menin hiukan aikaisemmin jo sekaisin. Kaipa niitä olisi voinut kerätä täältä, mutta mulla on ollut nyt ihan muita haasteita. Pitää jalat kuivana. Oh jaa, mutta mä rupean ihmettelemään, miten mä pääsen tästä ylös, kun mä en oikein haluaisi tostakaan kempiä. Enkä mennä seisomaan puurunkojen päällä tässä kohtaa. Tuolta toisella puolella mä pääsin kyllä, jos mä, no kyllä mä tätä vasta virtaa pääsin. Täytyy mennä katsomaan sinne. Mä lopetin tältä päivältä. Tuossa menee asfalttitie, tuolla menee yksi tie, mikä menee Karkkila. Mennään on jossain vartin päässä, tulee hakemaan mua kohta. Kyllä mä varmaan tänne joskus tulen. Mut just nyt, no okei, puolitoista tuntia mennyt ja mä en tiedä mitä kello rupee olemaan. Puoli kolmen paikkeilla rupee vilpostumaan. Suoraan sanottuna mua, tää ei ollut nyt semmoista hermolepoa tämä kerta. Tää oli hirvittävän hyvää oppia ja kaikkea muuta. Mut suoraan sanottuna en mä tässä nyt hirvittävästi, no pari kohtaa oli ihan mukavia. Mut saatana risuja, puuta ja muuta paskaa on niin helvetisti tuolla. Mä olen oppinut nyt muutaman asian, kuten esimerkiksi sen, että kun kuvittelet menevä sohkasten koivuoksien läpitte, niin jos ei ne pyyhkäse lippalakkiin jorpakkoon, niin sitten sen jälkeen ottaa johonkin saatanan oksaan mela kiinni. Ja sen jälkeen ruvettiin miestä viemään. Okei, siis ne on oppimiskysymyksiä. Ikäänä jumalauta mela pitkittäisiin, voisiko mene pusikon läpitte. Kyllä mä tämän tiedän. Mut, no joo, ukku saisi jollain tapaa ton sivuliikkeen pysähtymään. Jollain saatanaa saada edes ratti tohon perkeleen vehkeeseen. Mä jarruis niin välitä, mutta kun sais edes jonkunnäköisen ratin. No okei, AG-laakee ilmanperäisintä. No kyllä mä sen tiedän, ettei siellä ole mikään mikä pysäyttää sivuliikkeen. Mut kun ei tollaseen voi mennä evän kanssa. Mä olen mennyt varmaan valehtelemat 50 rungon ylitte pohjaa raapie, mitkä on koko matkalta ton ojan poikki. En tiedä kuin perkeleesti siihen tarvitsisi saada vettä päälle, toi olisi kivaa. Tosa... Siis toi virtaus on mukava. Pääsee menemään hyvin alamäkeen. Eikä se vauhti päätä huimaa. Se vaikka toi virtaus painaa aina niihin saatana pullat pohjaan puihin. No anteeksi, tässä tuli tämmönen vinkuminen vonkuminen. Mutta mä rupeen pakkaamaan tota ja lähden suuntaan kotiin. Taas on yksi etappi tältä urakalta suoritettu.